Moi kaikki! Mun nimi on Tero Hytönen ja mä oon täällä Emmassa pitänyt näitä luovan piirustuksen sarjaa nyt jo muutaman vuoden. Meillä oli viime videossa mittaamisesta. Se kannattaa katsoa eka, jos ei ole vielä sitä kattonut. Ja tässä videossa tutustutaan vähän valoihin ja varjoihin. Jos mennään kohti tämmöistä realistista piirtämistä, elävän mallin piirtämistä, niin pitäisi mennä enemmän sellaiseen maalaukselliseen suuntaan, eli tehdä sävyjä. Näillä meidän pehmeillä kynillä tehtäisiin muutama tai jälkiharjoitus tähän paperiin. Ensimmäisenä voi vaan jakaa tämän sun oman paperin tälleen neljään kohtaan. Ja yhteen niistä neliöistä voit sun pehmeimmällä kynällä voit tehdä kaksi gradienttia. Eli gradientti on tää, että sä lähdet painaa kovaa, samansuuntaista viivaa. Ja sit sä hellität sun otetta painallusta, kunnes se kynä nousee paperista pois. Eli tummasta vaaleen asteikko, tämmönen siirtyvä. Mitä tälleen kaksi vierekkäin. Sit voit tehdä siihen alle kaksi ruutua, missä on yhtäläinen painallus. Vie sama painallus koko ajan. Tiettyä sen sävyyn koko ajan samana. Ja toinen vielä viereen. Eli koetat pitää tasaisen sävyn, tehdä tasaisen pinnan. Sit voit kääntää koko sun paperin tälleen sivuttain. Ja tee yksi gradientti tästä alaspäin, tämän toisen poikki. Eli aloitat taas tummasta. Lähdet vaalentaa ja kynä nousee ilmaan. Samoin tää toinen, eli samalla painalluksella, samalla sävyllä. Teet tästä läpi, koetat pitää tasainen pinta. Ja näihin kahteen seuraavaa voit tehdä vaikka teet tästä gradientti tuohon puoleen väliin. Ja tähän toiseen voit tehdä saman painalluksen, mutta puoleen väliin asti. Siinä meillä on jo muutamat sävyt näkyvissä ja sitä kerrostyöskentelyä. Eli kun aletaan tekemään sävyjä, niin niitä pystytään kerrostamaan päällekkäin. Eli on ykköskerros, mikä on tämä valkoinen paperi, mikä on valo. Täällä on toinen pinta ja täällä on kolmas pinta. Eli tässä on jo syvyyttä pelkästään näissä. Sama juttu täällä. Tässä on monta kerrosta, koska tämä gradientti. Siinä on joku muoto alkamassa muodostua, miten valo menee. Tehdä sävyasteikon. Tarkoittaa sitä, että ensin teet kaikista tummimman pienen ruudun. Seuraavaksi tummin pieni ruutu, mikä siitä kynästä lähtee. Vaalennat koko ajan sitä. Eli tässä sulla on nyt muistutuksena, että mitä kaikkea sun kynästä lähtee irti. Tummin asteikko, vaalein asteikko ja kaikki siltä väliltä tästä. Tehdään tänne kolmanteen ruutuun vielä yksi harjoitus. Voit alkaa pyörittää tälleen kynää. Eli paina kovaa tässä keskellä. Pyörivällä liikkeellä. Tuut tänne reunoille ja sitten kevennät sitä painallusta. Sillä että se alkaa vaalentua ja vaalentua ja vaalentua. Tätä, missä tehdään tälleen suoraa viivaa, poikittain pystyviivaa, kutsutaan crosshatchingiksi. Eli siinä tehdään aika tämmöistä tarkkaa kerrostamistyötä aina viivan suunnalla. Pystyy tekemään sävyä myös tälleen ihan erilaisella viivalla, pyörivälläkin liikkeellä. Ja miten nämä kaikki lähtee liikkumaan, voit koittaa sormella tai jos sulla on se stomppi, miten nämä lähtee sekoittumaan. Monesti tämä pehmeä lyijykynä lähtee sekoittumaan tosi helposti. Eli se lähtee blendaantumaan täällä paperissa. Ja tällä stompilla pystyy vähän tehokkaammin sekoittamaan ja ei mene sormet likaiseksi. Eli se on tarkoitettu tähän. Tällä pystyy tekemään jälkiä ja sävyjä ja pintoja. Kaikki piirtäminen on myös yhtä lailla lisäämistä. Eli lisätään näitä pintoja ja se on myös poistamista. Eli tämä pyyhekumi on teidän yksi tärkeä sävy. Eli tee sillä pitkittäin näistä sun pinnoista muutamia valkoisia viivoja, että sä näet, että miten sä pystyt piirtämään sillä pyyhkärillä valoa esiin sinne sun kuvaan. Tää on kirkkaammat valot, mitkä asuu siihen kohteeseen. Tää on sun muistilappu. Ota tää itelle mukaan tähän viereen, kun lähdet katsoa sitä sun omaa piirrettävää kohdetta. Kun mä teen näitä peilejä, nyt mä lähden tutkimaan, että mitkä tästä peilistä on
tummimmat asteikot. Ja koska valo tulee tuolta ikkunasta, niin ne tummimmat sävyt jää tälle puolelle. Eli tuon jalan tällä puolella menee tosi tumma raita. Mä tiedän, että se tulee tällä tummimmalla asteikolla. Sitten on jalan tuossa keskellä on kirkkain valo, mikä tulee siitä, koska se osuu tuolta ihan suoraan siihen kulmaan. Niin se on tää mun pyyhekumin tai paperin sävy, eli tää vaalein sävy. Ja tosi iso osa tuosta peilistä on keskisävyä, mikä on periaatteessa niinku tätä asteikkoa täältä keskeltä. Ja sit mä olisin ollut jatkanut siitä mun mittakaavakuvasta, niin kannattaa aloittaa sillä, että täyttää koko kuvan keskisävyllä. Eli mä lähtisin tekemään niin, että mä samansuuntaisella viivalla tai tämän muodon, minkä olen hahmotellut. Ja ehkä vähän jopa tasoitan sitä. Tasoittamalla saadaan sitä viivaa hävitettyä siitä. Siitä tulee semmoinen niin kuin pintamainen enemmän. Sitten mä katsoisin sen mun tummimman sävyn, joka oli siis tässä jalan tässä keskellä. Ja mä merkkaisin sen tummimman kohdan sinne paperiin. Ja sitten mä voisin aina tarkistaa siitä mun lapusta, että onko mä käyttänyt tätä tumminta asteikkoa ja keskiasteikkoa oikeasti, että mä en ole tehnyt liian vaaleella. Sitten mä katsoisin, että mä tarvin sinne sitä valoa. Ottaisin pyyhkärin. Pyyhkisin siitä valoa esiin sinne kohti, mihin mä tarvin. Ja sitten se koko lopputyö olisi vaan sitä, että sä vertailet näitä sävyjä. Katot tosi tarkasti, että mikä on tästä tummasta seuraavaksi tummin kohta siinä sun kuvassa. Se voisi olla vaikka mulla tuolla peilin jalassa seuraavaksi tummin kohta. Mikä on keskisävystä seuraavaksi tummempi. Voi olla, että tällä puolella on vähän enemmän varjoa kuin tuolla valoa. Sitten mä täydentäisin sinne tälle puolelle lisää sävyä. Ja sitten se kuva alkaisi sieltä pikkuhiljaa muodostua. Eli loppupeleissä se piirtäminen on sitä sävyjen lisäämistä rinnakkain ja poistamista. Lisäämistä ja poistamista ja tarkemmin katsomista. Voit kotona tehdä sen saman tehtävän jatkoksi, jos haluat. Eli jos mittasit sitä jotain esinettä ja sulla oli siitä jo joku luonnos, niin voit jatkaa siihen näitä valojen varjojen tutkimisia. Tai toinen vaihtoehto on piirtää joku vaalea esine tai kokonaan valkoinen esine. Siinä näkyy hyvin valot ja varjot ja niiden erot. Tai sitten joku tosi tumma, yksävyinen esine. Mutta joku, missä ei ole hirveästi värejä ja tekstuureja, niin pystyy helpommin näkemään ne valojen erot. Ja jos haluaa vielä, voi koittaa piirtää mustavalkoisen valokuvan, mutta piirrä se väärinpäin. Silloin ei hämänny pelkästään siitä kuvan katsomisesta, vaan sä pystyt katsomaan niitä sävyjä helpommin, kun se kuva on väärinpäin. Sitä kannattaa koittaa.